Hyvät kuulijat, Euroopan parlamentin vaalit pidetään ensi sunnuntaina 26.5. Vaalien merkityksestä suomalaisille ja eurooppalaisille olen puhunut jo aiemmin. Tänään haluaisin sanoa muutaman sanan Helsingin Sanomien tiistaina julkaistuista Gallup-kannatusluvuista. Perussuomalaisille ennustetaan 16,3% kannatusta. Tässä olisi 3,5% nousu edellisiin vuoden 2014 vaaleihin verrattuna. Meillä on tällä hetkellä 2 meppiä. Nyt taistelemme täpärästi kolmannesta paikasta. Eduskuntavaaleissa hävisimme suurimman puolueen aseman yhdellä kansanedustajalla ja muutamalla tuhannella äänellä. Siksi haluan muistuttaa ja painottaa, että myös eurovaaleissa tulos voi jäädä hyvin pienestä kiinni. Se voi jäädä kiinni juuri sinusta. Ensinnäkin, mene äänestämään. Toiseksi, jos haluat vähemmän liittovaltiota ja vähemmän haittamaahanmuuttoa, äänestä perussuomalaisia, äläkä jotakin muuta. Nimittäin, jos et äänestä tai jos äänestät jotakin muuta, annat äänen vihreille. Suomesta valitaan näillä näkymin 13 meppiä. Viimeisestä paikasta taistelevat gallupien mukaan perussuomalaiset ja vihreät. Joko perussuomalaiset tai vihreät saavat lisäpaikan. Vihreät ovat tunnetusti hyvin tehokkaita toimijoita Euroopan parlamentissa. Nimenomaan tehokkaita edistämään Suomelle ja Euroopalle vahingollisia hankkeita. Kun äänestät perussuomalaisia, edistät sitä, että päätöksenteossa on yksi kansallismielinen enemmän ja yksi vihreä vähemmän. Perussuomalaisten ehdokkaat löytyvät sivulta perussuomalaiset.fi.